Tossa kun tuli taas video vastaan siitä 3i Atlas komeetosta. Kovasti ne jenkkihörhöt nyt odotteli, että 19. päivä alkaa jotkut Star Wars, Star Trek rähinät päälle ja mä odotin kovasti, että ehkä se maailmojen sota sieltä tulee sitten, kun niin paljon mainostettiin. Mutta loppujen lopuksi kaikkihan sen ties, että näitä hulluja on liikenteessä, jotka kehittää vaikka mitään. Ja mä jo luulin tässä, että joutuu kehittelemään omia laseraseita ja miekkoja. Tässä joutuu turvaamaan koko maapalloa.